Onko täällä oikeasti näin pimeää? Ilmeisesti on. Oho, tehdään jotain. Laitetaan valo tänne. Ottaas toi yhtä. No se hirveesti auta. No kyllä sit niinku... Te näette ton, mutta ei se kyllä ole niinku valoa tänne anna. Täällä on meinaa pimeätä, kun mulla on noin pimennysverhot. Ja täällä on ihan... Täällä on tosi pimeätä. Toi, tuolla, on digitaalinen kello, jonka pitäisi itse asiassa näyttää tuon ihan toiseen suuntaan, mutta... Oho, viime siivoamisen jälkeen, niin se jäi tuommoiseksi. Pitää laittaa se jossain vaiheessa kondikseen. Joo, mennään nyt tonne, missä on valo. Lennellään. Täällä on jo vähän valoa. Mutta joo. Katsokaa kuinka siisti minun keittiöni on. Tänään on ehdottomasti siivottava. Mut siellä on ThinkPad. Siellä on ThinkPad. Jota... Periaatteessa tää nyt ei oo edes niin paha. Mitäköhän tossa on tehty? Mulla on kuitenkin roskat roskiksessa. Et se niinku silleen, että on niinku kaikki ihan okei. No noi ei oo vielä, koska noi on Nessun eiliset ruuat. Sille pitäis varmaan tehdä se kohta tulee, kun mä avaan tän. Mut sit on tällaista älytöntä roinaa tällainen. Tätä kertyy. Kun viikolla mä oon niin kauan töissä ja paljon töissä. Mä en yksinkertaisesti niinku, kun mä tuun, niin sit kaikki jää. Ne vaan jää. Siis ei saisi jäädä, mutta... No niin, sieltähän tulee. Hyvää huomenta, Nessu. Hyvää huomenta. Joo. Haluatko syödä heti aamupalat? Miltä mä näytän? Hyvää huomenta teillekin kaikille muuten jo. Tota noin. Joo. Vlogia. Tää on aika hyvä tämmönen Uno Turhapuro-kampaus. Sopii hyvin. Joo. Hyvä puolella. No, hyvä. Mutta Nessu. Nessu tekee kissojen juttuja. Joo. Joo. Tänään olis vuorossa vähän siivoamista. Ihan vähän vaan. Ei mitään älytöntä. Eilen erehdyin juomaan muutaman olueen ja olo on sen mukainen. Päätäkin vähän jomottua. Mutta se on sitä mitä se on. Sitä saa mitä tilaa. Eikö se niin mene? Laitan teidät siihen. Voi että mä rakastan tätä pientä kameraa. Tää on aivan mahtava juttu, koska niinku... Mä voin laittaa se mihin vaan, mä voin vaan krapata se messi ja lähteä menemään, niin kuin tän takia mä hankin tän Osmo. Tää on ihan mahtava juttu. Kuvanlaatu on huippu. Mä käytän nyt vähän erikoista refresh ratea ihan sen takia, koska tai frame per sekuntia, mikä toi FPS, no niin, joo. Ihan sen takia, koska mulla täällä on nyt vähän itampi muisti. Mulla ei ole itse asiassa niin nopeata muistitikkua. Muistikorttia, kun niin tämä vaatis. Jotenka mä joudun tekemään vähän tämmösen oudon videoformaatin, mutta älkää sitä huolehtiko. 50 fps mun mielestä on kyllä ihan tarpeeksi hyvä, tarpeeksi sulava. Joo, mutta aamupala. Mä mietin, että mä tekisin heti jonkun ruuan. Niinku ihan oikeesti jonkun sapustan, koska olisi mulla tos leipiä, mutta leipiä ei tee nyt yhtään mieli. Me tehdään sit leipiä. Me tehdään Me tehdään... Niin.
tainnut, että se oli tällainen. Siellä tää aamu palas, koska nyt on vähän semmonen olo niinku huomaista, että mulla ei toimi mikään niin. Eli tämä on sopiva tällaiseen hetkeen. Krapula mättö. En tiedä onks tässä semmoista krapulaa. Ei mua niinku, ei oo ihan semmonen tunne. Niinku. Vähän on. Mä join 3 tai 4 tämmöstä. Eilen illalla. Sitten mä tulin kotiin. Ja tota... Mä olin varmaan joku 1,5 tuntia tossa tietokoneella. Ja sit mä kirjaimellisesti sammuin siihen. Mä en oo ikinä sammunut tuohon mun tietokone tuolille aikaisemmin. Ilmeisesti siihen nyt pystyy sit nukahtamaan, kun en tiedä onko hyvä juttu. Mutta se on nyt mahdollista ilmeisesti. Ja sitten siitä mä siirryin, sit mä muistan, että mä otin mun lääkkeeni. Ja sit mä kävin nukkumaan ihan sänkyyn, mistä mä nyt sitten heräsin. Tai mut herätettiin jo 7 aikaa, koska Toni lähetti viestin mulle. En tiedä, mä en edes muista enää, mitä se sanoi siinä, mitä se sanoi. Mutta joo. Joo. Ai siis laittoi herää, niin joo. No heräsin kyllä, kiitos. No joo. Nyt odotellaan tuossa pizzaa. Normaalit ihmiset varmaan keittäis kahvia tai teetä. Anyway, se ei oo mun juttu. Mä en yleensä aamuisin tee mitään semmoista. Jos joku keittää kahvin, niin sit mä teen. Sit mä juon sitä kyllä, mutta en mä itse rupea niinku tässä tekee mitään kemian kokeita tosiaan. Anyway. Ei, jaha. Joo. Oisko se nyt noin? Sit mä krappaan teidät tästä näin mukaan. Kato näin vaan, niin tää on yksinkertaisesti. Tulitte kaapissa. Tulitte kaapista ulos. Sit mihin mä muuten tässä laitan tän? Mä en tiedä, sovittis tuo. Pysyisikö tää jotenkin silleen, että se jopa näyttäisi vähän ylös? Tää on aika paksu kyllä tää laite, mutta ei se. Oisko se? Hei, sehän on. Sekin on. Sehän on, kato, ihan täydellinen. Mä tiedän, että se on nyt vinossa, mutta... Ei sillä ole nyt niin väliä. Nyt nautitaan. Sarjaisen. Ihan helliä. Tai... Joku. Mä en tiedä, kuuletteko sen, mutta mä kuulen, että joku naapurikin on herännyt. Pölöttää siellä. Hei! Mun pitäisi kertoa. Mä olen suorastaan koukussa. Näin. Siis... Mä syön näitä ihan sairaat määrät. Ihan sairaat määrät. Mä en tiedä miksi. Mä ne hyviä. Nää on satsumoita. Nää ei oo mandariineja. Nää on satsumoita. Näissä on parasta se, että ne vaan... Ne helposti aukee. Ne ei, niitten kanssa ei tarvitse tapella. Ja on tosi mehukkaita ja maukkaita. Aina. Mä syön niitä nykyään. Mä ostan aina tommosen niinku apotteralla puol... Mitä... 2 euroa. Maksaa suunnilleen se pussi, mitä mä noita lappaan siihen. Ja tota... Siinä meni muuten lause ihan väärinpäin. Kyllä nyt ei ihan toimi, ei toimi. Ei toimi, mutta kun mä en saanut enää untakaan, niin mä päätin nyt sitten nousta. Mut joo, ihan hulluna vedän noita naamaria nykypäivänä. Eikä se haitaks, on C-vitamiini on hyväks. Yleensä mä otan C-vitamiini. Aamuisin se on kyllä mitä mä usein teen, niin on se, että mä otan monivitamiinin veteen. Semmosen tabletin, poretabletin. Mutta en ota enää. Koska se rupes kääntyy vähän niinku itseään vastaan. Eli mä rupesin tuntea, että no, vähän turhan väsynyt ja semmoista. Ja siinä on vähän liikaa niitä vitamiineja, että ehkä mä sain liikaa sit jotain vitamiinia, mitä siinä on. Niin mä kokeilin sit C-vitamiini, pore.
Juoman kautta se toimii. Se toimii kuin energiajuoma. Ja en valehtele yhtään. Se toimii. Se on tosi niin kuin jees, jees juttu. Se tuli mieleen, että minäpä taidan nyt juuri tehdä sellaisen. Ja tehän lähitte näin vaan mukaan. Tää on mahtavaa hittoria. Laitetaan vesi. Vesi tulille. Sitten mietitään, kumpi näistä muteista on nyt se, mitä mä oon viimeksi käyttänyt. Se on se, missä on vettä pohjalla. Mä silloin joskus, itse asiassa vähän ennen sitä Tonin viestiä, niin, mä kävin ottamassa puranan, tai ipumaksi, mikä toi. Te pääsitte tuohon mikron päälle. Ja tää on vähän huono, kun tää ei niinku yllännyt sitten. Et niinku, mulla menee pää jää tonne. Mutta joo, nyt te pääsitte siihen siksi aikaa, kun mä etin täältä vitamiinia. Joo, eli mä käytän tämmösiä vitamiineja, C-vitamiineja. Ja nää oikeesti toimii, nää on todella hyviä. Todella hyviä. Antaisin sinne poreutumaan. Ja tää tulee paljon nopeammin valmiiksi kuin noin monivitamiinit. Mä en tiedä mikä juttu siinä on, mutta näin se tekee. Näin se tosiaan tekee. Tää on jännä tää Osmo. Tässä on itse asiassa niinku tavallaan kolme lediä, mikä kertoo mulle, että tää kuvaa. Eli tossa on tossa kameran linssin alla on yksi ledi, sitten on tässä näytössä vilkkuu punainen pallura, ja sitten on vielä tämän laitteen päällä on punainen ledi, mikä kertoo, että tämä tallentaa. Mut se on erittäin hyvä, koska tämä on kuitenkin niin kuin semmoinen toimintakamera, niin silloin aina tietää, kun tämä voi olla missä tahansa asennossa, niin silloin tietää sitten kuvattava, että nyt kuvataan ja nyt pitää sitten tehdä kaiken maailman temppuja ja niin päin pois. Nyt lähdetään tästä näin. Tääkin on ihan hirveä virhe mulla, kun mä jätän nää tällä tavalla. Kaikki. Mutta no, vähän siivoon. Niin. Siivotaan sitten kerralla kaikki. Sitten ne sanoo, että joo, täällä on pimeät. Ne sanoo, että tää kuumenee tää laite hirveästi. No joo, sen se tekee kyllä. Se kyllä kuumenee. Mutta en mä koe, että tää niinku olis kuuma. Mä koen, että on lämmin. Että mä pystyn pitää tätä ihan hyvin paljon käsin, ettei tää mitenkään niinku ylikuumaksi tuu. Mutta tää varoittaa tosi herkästi siitä, että nyt on kuuma. Mutta sitten ne on ilmeisesti lisänneet asetuksiin semmoisen, että se ei varota hirveän herkästi, enää niin herkästi. Niin se sietää paljon paremmin sit sitä kuumuutta ja ei sulje näyttöjä, kun se teki niin, että kun se koki, että tämä laite tulee kuumaksi, niin se sulki näytön. Sitten se aina avasi uudelleen sen näytön silloin, kun se katsoi, että se on viilentynyt tarpeeksi. Ja sitten se taas sammutti sen, että se oli vähän hölmöä ja varmaan kulutti akkuukin ihan tyhmällä tavalla tai sitä tavalla just niin. Niin, siellä on nyt semmoinen optio, että ei valita. Ja nyt voi sitten olla paljon vapaammin. Vapaammin tässä. Sitten vaihdettiin tuohon takanäyttöön, kun mä rupean näyttämään teille tätä mun takapihani. Tällaiselta täällä nyt näyttää. Toi on kyllä niin hieno toi kettopelti tossa mun parvekkeella. Kettopelti. Ihan älyt. Mutta joo. Ei oo enää luontoa. Ennen oli tuolla luonto, mutta luontoa ei tuolla enää ole. Se on revitty ja käännetty ja sit siihen tuli tommonen pömpelitalo. Siellä asuu jotain, mä en oikein tiedä mitä ne ei, no jotain tukiasuntoja. Ja sitten ne teki tuonne tuommoisen tien, mä en tiedä miten hyvin se näkyy. Ne teki tuommoisen kävelytien tuonne. Joo. Mä en tiedä mitä ne tuohon meinaa laittaa. Kai tuohon nyt jonkun pömpelin voisi kans rakentaa, mutta en tiedä sitten. Onko se tehty sellaiseksi? Ne puita on yritetty istuttaa ja sitten ne yritti kovasti saada
ruohon kasvaa tuossa, mutta hyvin heikolla menestyksellä joo. Ja sitten kun toihan on sellaista suomaata, niin me rupes sitten peittämään sitä, kun se koko ajan oli märkä. Niin ne rupes peittämään sitä suota, sitten ne toi lisää maata. Noi mohkulat tuossa noi on, niin ne on nyt sitä. Ne toi ne tohon, ja ne olisi tarkoitus, että ne olisi varmaan pitänyt levittää tuohon johonkin, mutta ei ne sitten ikinä koskaan tehneet sitä. Mutta se mun mielestä tuli täysin älytöntä, että sä viet niinku johonkin suohon tai sellaiselle märälle maalle niinku lisää multaa. Siis, mikä, siis, joo, näitä asioita mä oon täällä ihmetellyt ja nauriskellut, että tämmöstä tää on. Tämmöstä tää on nykyään täällä. Tässä tuli joku viesti, käydäs katsomassa, olisiko se Toni taas huutelemassa siellä jotain. Pimeys. Pimeys. Ne pitäis sänkykin pelata ja kaikkea perkele. Mitä mulle on tullut? Sieltä tuli viesti. Viestithän Toniltahan se viesti. Sieltä tuli. Kiva kuva. En näytä teille. Joo. Ei kai siinä sit sen. Tää nyt jatkuu. Mä en oikein tiedä, mitä mä tässä teille lisää pölöttäisin. Koska... Väittääks, että siellä olisi niinku vieläkin... Me ollaan kuvattu 33 minuuttia, 45 sekuntia ja 25, 18, 17 olisi vielä aikaa. Toi on jotenkin ihmeellinen. Miksei se vaan pysy niinku... Miksei se pysy? Miksei tuo luku pysy samana? Jänne juttu kyllä. Mitä muuten kello on? Kello on. Nyt on muuten lauantai 27. marraskuuta. Mutta mulla ei ole kelloa tässä. Miksi ei mulla ole kelloa tässä? 9.14. 9.14. Joo. Vielä turhan aikaista rupes siivoilemaan ja muutenkaan yhtään mitään. Joo. Joo. No en mä nyt rupea tätä odottelemaan sit kuitenkaan, kun tää nyt näyttää imevän tätä videoa ihan hyvin. Eikä valittanut, että jos muistikortti hidas, kun mä nyt laitoin ton Full HD ja 50 fps, niin 4K60 tää jakso, siitä se valittaa, että sitten bitrateä ei pysty, kun mulla on paskaset lasitkin, niin bitrateä ei pysty. Ei pysty bitrateä laittaa sellaisella tahdilla, kun tää haluaisi laittaa. Ja silloin siinä tapahtuu sitä, että tulee kaiken maailman häiriöitä tuohon muistitikulle. En yhtään epäile, siis epäilen. Mä epäilen sitä, että tulee tähänkin. Tähänkin video tulee kaiken maailman ongelmia, mutta näillä nyt täytyy kärsiä, tai tätä täytyy kärsiä nyt niin kauan, kun mä saan sen nopeamman muistikortin. Joo, täältä. Tähän. Vielä lähemmä. Lähennä.